Moras vaan ja tervetuloa uuteen kyyhkypäivään. Se on taas uusi aamu ja uudet mahdollisuudet saada se ensimmäinen riistalaukaus. Eilen jo tulin mökille. Eilen kävin iltapäivällä tässä tai iltalennolla ja muuttunut oli siitä ensimmäisestä kerrasta aika paljon tai viikossa kyyhkyt varmaan lisääntynyt. Tämähän oli aktiivinen paikka siihen ensimmäiseen päivään verrattuna. Varmaan 10 verran näkyi kyyhkyjä ja 3 kertaa pääsi jopa itse yrittämään, mutta en ottanut kameraa, kun se lupasi, että tästä menee niin kuin koko ajan sadepilvi ohi, niin en tiennyt sitten, että kuinka lyhyeksi jää, niin jätin kamerat pois, mutta eihän se sade tähän osunut, kun kerran silleen tuli reippaampi kuuro. Ja se reippaamman kuuron jälkeen tuntuikin, että se hiljeni se aamu kun ilta, sen verran aamu tässä on vielä, että sen verran sekaisin on, mutta se ilta niin kuin heti hiljeni kyllä sit sen jälkeen, mutta se loi uutta toivoa se, että niitä näkyy eilen kuitenkin, niin tietää, että ei tää täysin tyhjää ole, että niin kuin kaveri laittoi mulle jo sellaisen kuvakaappauksen, että sepelkyyhkyn levinneisyysalue, niin tässä meidän mökin kohdalla niin aivan valkoinen piste, mutta joo, katsotaan, josko niitä tänään jokunen sitten ilmaantuisi tähän, että tulin nyt vähän myöhempään, että kello tulee nyt 5:10, mutta tuntui silloin viimeksi, että alkoi vasta metsä heräämään myöhempään. Ja nyt ainakin kuului heti tossa, pyy oli jossain ihan vieressä pillittämässä tai oli siinä, kuulu sen verran läheltä, tunnistaa sen sentään. Nyt ruvetaan valmistautua, ollaan valmiina, jos se paikka tulee. Eilen oli se yksi heti ensimmäinen, niin se tuli itse asiassa suoraan tuolta tästä katsottuna tuolta takaa ja tuli ihan suoraan kohti ja ehkä annoin tulla liian lähelle tuohon yläpuolelle ja ammuin ja kaikki 3 yritystä, niin ei osunut, ei edes pöllähtänyt, joten parannettavaa jäi. Seuraavatkin kerrat oli sellaisia kyllä, että tajusin mikä tulee vähän tuossa tähtäyksessä tehtyä väärin, joten kokeillaan tänään, jos tilanne tulee, niin muuttaa se. Ja sitten saada se riista mahdollisesti alas tuolta ilmasta. Vaihtiin vähän paikkaa, koska tuo toinen puoli, siellä ei tapahtunut mitään ja näin täältä lähtevän tuolta latvoista toiselta puolelta just hakkuuta, eli tältä puolelta missä nyt ollaan, niin tuolta lähti aika monta lentoa ja heti kun mä tulin tähän, niin lähti, olisiko ollut 4-5, niin tuli taas, mut kierteli sen verran tuossa kaukaa, ettei ei ollut kyllä mitään toivoa ampua, mutta en tiedä. Tuntuu, että onko ne on nyt vähän tällä puolella, niin tulin katsoa. Ainut mikä tässä on haastava, niin kuin ehkä taustat näkyy. Heinä on ihan pirusti, että jos niitä useampi tulee, niin kyllä täytyy varmaan vaan ampua 1 ja katsoa tarkkaan, että mihin se tippuu, koska ei koiraa on. Niin löytää sen sitten. Katsotaan. Näkyykö nyt mitään? Tässä on nyt se 1,5 tuntia oltu reilu, niin toistaiseksi hiljasta. Eiliseen verrattuna, kun eilen vähän pääsi siihen ruudihajuun jo, niin olisi se kiva, jos tällekin päivälle pääsis vähän kokeilemaan. Katsotaan, onko tää nyt yhtään niinku aktiivisempaa sitten tällä puolella tänä aamuna.
päästiinhän me kokeilemaan vähän sentään, että osuuko. Siinä oli pari jo lentiä, yritin etumaista, mutta vielä on tähtäys hukassa. Ei jäänyt kuin 2 hylsyä käteen, mutta lintu jatko matkaa. Joo, ei se helppoa ole. Vaikkakin tuntuu, että kyllä toikin oli sellainen tavallaan tilanne, että oli aikaa kaikkea, mutta ei se vielä näillä tunneilla ja ampumismäärillä, niin ei osu, niin ei osu. Mutta katsotaan. Nyt alkaa kello olemaan sen verran ja tostakin hetkestä on sen verran aikaa mennyt, että nyt on hiljentynyt ihan selkeästi, että voi olla, että jää tää sitten tähän, mutta hyvä viikonloppu silleen, nyt pääs tosiaan siihen ruudin tuoksuukin, että pääs kokeilemaan ja olkapäässäkin jo tuntee, että no niin, että saatu aloitettua tää metsästyshomma niin kuin tosissaan vielä. Mutta vielä odotetaan sitä ensimmäistä riistalaukausta, että koska se sitten tulee tapahtumaan, mutta joo, veikkaan, että lähden ja en tuu kyllä varmaan iltapäivällä nyt sitten enää passiin, kun taidan lähteä kohti Lahtea. Mut joo, ja hauskaa tää kyllä on. Just meinasin, että nytkin olisi kiva, että tohon riippumattoja pikkupäikkäreitä ja sitten iltapäiväpassiin. Mutta ei, kiitos kun katsoit taas videon. Ja tähän ihmeessä tykkäisi, jos tykkäsit, ja tilaahan kanava, jos tällainen aloitteleva metsästäjän touhuilu kiinnostaa. Me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moro!